Pyrin tulemaan joka aamu pyörällä töihin, kesät, talvet. Olin suuntautumassa alun perin sotilasuralle, mutta poliisikoulu vei mennessään. Ja mua on aina viehättänyt kuria järjestys ja minusta se tarkoittaa perusturvallisuutta kaikille. Kun pienet asiat ovat kunnossa, niin suuretkin asiat voidaan sitä kautta laittaa kuntoon. Meidän paperilla tehtävä työ on erittäin mielenkiintoista, koska me luomme ne perusedellytykset poliisille täällä, että minkälaiset resurssit poliisilla on. Ja täytyy muistuttaa, että ilman meitä ei olisi myöskään sitä operatiivista toimintaa. Työssäni on ehdottomasti parasta se, että kun luen esimerkiksi jotain hallituksen esitystä tai katson lainsäädäntöä ja huomaan, että siellä hallituksen esityksessä on minun kirjoittamaa tekstiä, tai sitten se tuntuu erityisen palkitsevalta, että ministeri lukee eduskunnan edessä minun laatimaani tekstiä. Katson, että olen onnistunut silloin luomaan hyvää pohjatyötä hyvien päätösten perustaksi.